Shushua, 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 Shabba shabba la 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 la. And now I'm just hanging around like a sleepy lad I am. Da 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 man. I own a Mac and nothing else but hell. Hell yeah. I'm a true player, doo ba doo ba dee ba dee ba doo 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 shubba dee boo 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 doo boo boo. Janssu tunnetaan aivan äärimmäisen herkistä nänneistä. Mutta... Suomi! Mutta... Otat sä hilloa? Mä vähän ottaa, kiitos. Täällä on pateita. Niin kuin mä sanoin kuulijalle, niin siis mä en syö muuta kuin karpalotukkahilloa. Se toi karpalohillo. Oikeesti? Kyllä. Toi on ihan hirveä. Et ei sen vertaa viittinyt. Se ei ymmärrä sun tarpeita. Oikeesti. Voitko sä antaa mulle vähän sitä kastiketta tuohon? Mä laitan vielä ihan inuisesti. Joo. Ihan tollanen liru. Joo, kato, sä ymmärrät mun tarpeita. Mutta... Suomi. Keskusrakenne. Vahva. Kasvukeskus. Kiitos. Salala.